Joo, hiljaa hyvä tulee, eikö se silleen ihmiset mee? Katsotaan taas jossain kohtaa, jatkuu nämä videot. Tätä rataa mennään, moi moi. Kuulkaas, kun on nyt sellainen ongelma tässä, että mun tarvitsisi saada tänne puhelimiakin lisää. Mut meillä on liian pienet reijät. Onnistuskohan täältä jotenkin saamaan vielä yhden saatana läpi. Tässä on meidän viralliset reijät. On se vähän tiukkaa, saatana. Olisiko niin hyvä tuuri, että siitä menisi vielä yksi piulanpätkä läpi? Saatana. Testataan. Tää on kyllä oikeesti aika vitun vaikeeta. Olisiko mahdollisuus saada vielä yksi? Yksi vitun johto. Yksi johto enää. Ei se mene, se meni vähän aikaa. Mensikö tosta reiästä? Ei me, saatana. Sieltä ei edes valo pilkottu. Sieltä vähän pilkottaa. Pilkottaa tosta kohtaa. Menisiköhän siitä vielä? Kyllä siitä muuten vielä yksi menee. On aika varma, että siitä saisi vielä yhden menemään. Ai vittu. Pitäisikö siellä laittaa vaseliinia sekaan? Kyllä sieltä pilkottaa itse asiassa. Vittu, se meni läpi. Meni se siitä, saatana. Vedetään nyt kunnolla se sinne, saatana, läpi. Vedetään pari puhelinta tänään tänne. Mene vittu sinne. Hieno. Tästä saa nyt 3 puhelinlinjaa tänne. Hyvin menee. Niin onhan tossa kyllä vielä yksi paperi, että millä vitulla mä saisin tosta. Toi on pieni ongelma toi. Vitu manat. Sinne voisi vielä kuulkaas yksi johto mennä, jos oikein tiukasti lähdetään vetämään. Niin. On täysin mahdollista, että vielä menisi. Oho. Hyvä tapainen, Pasi Viheraho. Kuinkahan paljon sitä pitäisi vetää sitä johtoa tänne? Tulihan muuten kauhean haju, semmonen ikävä tuoksu. Siinä se nyt on se johto. Saatana. Se pitäisi saada rykästyä tonne. Tänne näin. Siinä on nyt yksi puhelimen johto. Mä tainan lähteä kuulkaa suihkuun, saatana. Suihku kutsuu. Nyt mun pitäisi saada tähän, saatana, tollanen. Tarttis nyt saada sit kuitenkin toi jonkunnäköinen systeemihylly tähän. En tiedä näkyy nyt sit mitä näkyy, mitä näkyy. Ääni kuuluu sit jos kuuluu. Otetaan tohon tollanen reikäkiskon pätkä, niin saadaan se siihen. Saadaan se siihen kiinni. Tikkaa pitäisi käydä jostain löytämässä. Mihin me halutaan tää tähän kiinni? Me halutaan tää silleen, että vittu, meinas tulla haava.
me haluttais nyt tähän tällä. Se pitäisi kyllä saada silleen, että se menee mahdollisimman lähelle tuohon tähän tällaiseen tuki. Mikä tää nyt, minkä varassa tää nyt saatana tässä on. Tämä haluan tästä nyt pois. Mä nyt en jaksa kauheasti tässä. Nyt sitten mä tarviin molemmat kädet tähän hommaan, niin tää on vähän tällaista. Tää olisi tosi hyvä tässä. Pitäisi saadaan tää tähän kiinni. Silleen, että se siinä saatana pysyy. Tuohon me laitetaan. Meidän tarvii nyt vaan yrittää saada tuota aina poralla. Pitäisi päästä painamaan. Noin. Kyllä kai se nyt vähän sen siihen menee. Lyödään sitten seuraava ruuvi. Toho. Pysyisikö se siinä? Kyllä se mun mielestä pysyy, kun vedetään se tiukkaan. Sitten otetaan tuolta vielä. Huono kohta. Kyllä se siinä varmaan pysyy. Laitetaan siihen toiselle puolelle toinen juttu. Sitä voi vielä yrittää kiristää ja kiristän kiinni. Kiristän kiinni. Tää on kyllä tää reikäkisko on kyllä oikein hyvää kamaa monessa mielessä. On oikein laadukasta. Tällä saa kyllä hyvin helposti tota kiinni kaiken. Muuta hyvä tietysti kun te näkisitte täällä, mutta pääasia että kuulette. Katsotaas tällä. Onks tää nyt sitten? Noin, ja sitten rykästään toho. Tosi hyvin se kiinni tuolla yhdellä viimeisellä. Mihinköhän, en mä pysty tää kamera tippuu tästä. Näette kohta valmiin kauniin lopputuloksen. Nyt se on oikeasti aika hyvin siinä kiinni. Laitetaan se sen verran kiinni, että noin. Nyt se ei kyllä liiku siitä. Sitten pistetään täältä alhaalta vielä. Noin. Kunnolla. Tota voi vähän varmaan taivutella. No, menesty. Noin, se on siinä. Se ei siitä nyt irtoa. Mä saan tähän niitä, mitä mä oon peräänkuuluttanut, niitä johdonpätkiä. Tää on nyt hyvä tässä. Eihän se mikään hieno oo, mutta mikä siellä nitkuu? On se siinä sen verran hyvinkin. Tää on tosi hyvä tässä. Tälleen. Sitten tossa vielä tollanen toinen. Mihinkähän sen laittas? Tästä pääsee nyt hyvin kulkemaan, siihen saa laitettua. Mä en ihan viittisi ehkä tähän ylös laittaa, jos tässä kumminkin kuletaan. Niin. Ellei sitä ihan tänne ylös laita.
tähän ei oikein voi sitten laittaa kauheasti mitään muuta. Se kyllä periaatteessa mahtuisi ole tossa. Siihen saisi kaikkea kivaa pientä laitettua kiinni. Mun rupesi korvat soimaan, mistähän se johtuu. Ei ole edes komet-pompi räjähtänyt. Siihen se nyt sitten tuli. Siihen tuli tosi hyvä. Tuohan on tosi hyvä. Millä me saadaan nää taivuteltua silleen, että ne näyttäisi hyvältä. Et ne on suorassa, saatana. Mua häiritsee tällaiset vinossa olevat systeemit. Se ei nyt ihan istu siinä. Katsotaas nyt. Sehän on nyt kun virallisessa liikkeessä konsanaa, saatana, suorassa. Joo, siihen saa nyt niitä johtoja sit laiteltua. Ei se siitä enää irtoa, se on niinku ihan varma. Saisi se vähän kireemmällä toi ehkä olla. Vedetään vielä ihan vähän se. Saataisko me sitä? Siinä on vaan se ongelma, että jos se kierre korkkaa, tai siis toi noin. Nyt se on kyllä parempi. Toi on tosi hyvä toi tollanen asennuskisko. Noin. Nyt siinä on, kuulkaa, tällainen helvetin laadukas viritelmä seinässä. Mikähän laittaisi seuraavan viritelmän? Sitten seuraava projekti olisi niin kuin tutkia, saatana, tosiaan tää kaappi. Nyt mä sain tähänkin jo valon. Tähän tulee semmonen tavaran hävityspiste. Tekisiköhän tällaisella Televellin modernilla tänä päivänä enää mitään, vaan linkasisko menemään? Mä en yhtään tiedä, että onks tässä niinku mitä tässä on? Tekisikö tällaisella mitään? Ei tällä varmaan tee mitään. Sen verran vanha hidas. Sitten täällä on joku ihmeinen linksysin, saatana. Kummallinen juttu. Ja näköjään joku kamera on löytynyt tähän. Mutta tästä pitäisi nyt selvittää, kun kato, siellä on virtapiuhakin. No se voidaan laittaa jo tässä kohtaa niin tonne videosignaali vahvistimelle. Ei ole kyllä vielä siellä kiinni mitenkään päin, mutta saa se siellä valmiina. Tohon pitää laittaa sitten tohon kytkimellekin yksi. Onks meillä oikeesti, mikä vittu piuha tää? Tää menee tuulettimelle. Homman laitetaan nää. Mä tarvii saada tota tänne niin monta juttua tähän kaappiin, että se kyllä vie sitten sitä sähköä, mutta se vie vaan lähetyksen aikana. Mun pitää kohta lähteä käyttämään ronttia pihalla. Otetaan tosta tos. Mä en tiedä, tässä on pitkä johto ja lyhyt johto. Tää ei oo sinänsä virroissa tää kaappi millään tavalla. Tää on helvetin raskas kaappi. Vittu, kun sais tän nyt jotenkin tästä. Vittu, kun mä muistan yhtään, että missä mulla olisi ollut ne tonkivet. Tää on pakko vaan nyt saada tuolta. Äänijohto on tossa, sitten ei ole vielä kytketty mihinkään. Mun pitää sitä kroone rimaa. Täältä löytyy tällainen. Mun täytyy mittailla näitä vähän, että mitä vittuja nää on. Mulla pitäisi olla nimittäin tuolla jossain. Pitäisi olla tota. No jopa sun perkele. Kun ei meinaa lähteä. Kuorinta pihdit taas. Jossain on. Tietäis missä. Mun täytyy tosiaan mittailla, että mihin tästä menee. Mihin mä voin tunkea sähköä. Noi on onneksi rakennettu valmiiksi. Nää systeemit tänne. Tässä on kyllä sellainen pidempi johto. Vittu, kun tää nyt ois se. Se olisi tosi kiva, kun tämä olisi se virallinen sähkö.
jos tähän nyt oikeasti löytyy virallinen sähkö, niin mä tumppaan tänne ton Fiskarsin UPS 08. Ja vielä jos löytyisi kunnolliset takut, niin mä nimittäin tiedän, että se kestää pari kilowattia kuormaa. 1,5 kilowattia se kestää ainakin kuormaa. Ja jos vaan akuissa poforia piisaa, niin siinä on kyllä hyötysuhde vitu huono. Siinä on hyötysuhde ihan vitun huono siinä laitoksessa. Mutta noin niinku... Muuten se on ihan helvetin hyvä laitos. Katkaiseekohan tää kaikki sähköt joka puolelta? Tää on nyt tarkkaan mittailtava tässä. Jos se olisi tämän päivän homma. Jos se olisi tämän päivän homma. Vittu, tää rupee va... Kyllä tähän kaappiin tulee 3 tietokonetta. Tää on hyvä johto, tää on paksu, niin kuin näette. Nyt meidän pitää oikeasti löytää semmonen... Meidän pitää vähän mittailla, että mistä tulee ja mitä tulee ja minne menee. Ettei käy hassusti. Tää on tosi hyvin, kun tähän tulee tää tällainen lasikaappi. Tästä näkyy kuitenkin koko aika, kun tässä tapahtuu toiminteita. Tietokoneet tonne alle. Mun pitäisi jostain muuten... Mites tää on tällainen? Onks tää... Miks tää on tän näköinen? Miks tät on hakattu joskus? Joku on... Ai niinku tää nyt... Eiku nyt se liikkuu. Se lukittuu tohon. Mun pitäisi saada niitä sellaisia... Näppikset. Tähän tarvii pari monitoria. Pitäisköhän mun laittaa semmonen pikkunen monitori? Sellainen 12 voltin. Kun eihän toi striimikone oikeesti vittu tarvi monitori. Mut jos sit tarvii säädellä ja laitella, niin sit se tarvitsee. Sit mun pitäisi jostain löytää näitä ruuveja. Mä haluan nää tänne kiinni. Esimerkiksi tän videosignaalin vahvistimen mä haluan tänne. Se on vähän huono tavallaan, kun tulee tätä tekniikkaa. On koko ajan lisää, että siellä on aina hajoavia osia enemmän ja vähemmän. Sitten tällä kertaa mä haluan laittaa silleen, että meillä on kaappiin äänet sisään ulos kaikki balansointuna tai tolleen helposti XLR:llä. Heitetään niinku... Tää kaappihan on kyllä periaatteessa samassa potentiaalissa, että tää nyt voi olla sitten ihan miten päin vaan. Tohon kyllä... Tosta otetaan kyllä toi Fostekki helvettiin. Mikä tää muuten on? Onks tää... Ei tää oo CD-soti. Tää on... Mikä on Digital Master Recording? Digital Master Recording. Minne tää tallen? Mä en oo ikinä muuten tänne turkuttanut sähköä. Kai se pitää tänään yrittää tuntea. Nyt mä lähden... Kusettaa ronttia. Tässä on mennyt tää päivä kyllä ihan... säädellessä kaiken näköistä. Ei ne ikinä lopullaan hommat, jos se niitä säätele. Pitäisköhän sitä ihan tänään jo ruveta rentoutumaan ja ihmettelemään. Onks täältä tota... Rantti, tuuks ulos? Pissille. Odot. Mennään pisuille. On se pakko kommentoida, että ei mun kommentaattorit YouTube-kanavalla elele ihan täysillä valoilla. Jos mä nyt nakkaan ne hiivat jostain vesilukon läpi menemään, niin mitä vitun merkitystä sillä ihan oikeesti on? Ja toinen juttu, joka vitun kerta kun ton kannen aukaset, niin se kuluu. Ja ennen pitkää se lohkee. Eli vittu, kun mä teen seuraavan öljynvaihtovideon, niin mä tungen ne vitun öljyt sieltä saatana öljytikun reiästä. Niin mä saan taas tollasen kivan mielenkiintoisen keskustelun aikaiseksi. Niin mä teen. Pidän muuten mielessä. Seuraavat öljynvaihdot harrastetaan muuten siitä vittu öljytikun reiästä.
Morjesta pöytää, ei mulla taas muut. Miten se muuten menikään? Dille dong! Tai jotain sinne, tai saatana. Nyt mä jatkan harjoitelmia. Nyt mun pitäisi löytää, saatana kun muistasin minne mä oon laittanut. Mulla oli jossain... Mihinköhän mä oon laittanut? Mulla oli nimittäin jossain oli näitä. Miksi tonkin paskan pitää nyt tohon kaatua? Noin pitäis keräillä helvettiä tosta lattialta. Dillidong! Nyt mun pitäis niinku löytää toi. Ensin tehdään vähän mittauksia. Dillidong! Onkohan se joillekin sitten niin tärkeä tulla siihen kommentoimaan. Vai miten ihmiset, jos mentäisikin seuraava kuukausi ilman kommentteja? Sehän olisikin mukavaa. Taidetaankin tehdä silleen, saatana. Voi että, taisi jäädä nyt sitten. Siirretään se kiljuhommeli haaste sinne seuraavimpiin vähän hetkiin. Mitä täällä on? Missähän oikeesti? Mulla oli jossain niitä ihan niinku virallisia. Mikä vittu tää on, mikä työnnetään töpseliin? Siis töpseleet, näitä saatana. Hyvä jumala, mulla oli niitä jossain, kun tietäisin taas mihin mä oon ne laittanut. Kun mulla on sellainen hämärä muistikuva, että niitä olisi ihan tässä jossain ollut. Ihan iskemättömiä. Uusia. Tosin mä oon kyllä aika paljon niitä käyttänyt, että... Näin taas. Sitten taas... Nyt tarkasti ottaen tiedä, että... Missä niitä nyt vittu voisi olla? Joo. Varmasti on, saatana. Siis... Tietäisin vaan nyt missä. Vittu, mulla on tää lampun kanto. Ja sit on näitä vanhoja tällaisia. Näitä mä oon etsinyt, mutta... Tos on väärä. Mä haluisin tähän sen kaverin. Sen... Uroksen. Siinä on narttu. Se on nyt väärä. Tolla mä en tee mitään. Mä haluun... Niin, tai jos tekis tukes hyväksytyn sellaisen, että... Miten se menikään? Et tekis niin päin, että tänne syötetään sähköä, niin sehän olisi varmaan tosi turvallinen. Voihan vitsi. Missähän hitossa se nyt voisi olla? Kää mun mielestä jossain pitäisi olla. Minkähän mä oon oikeesti huvannut? Tossakin on muuten tällainen... Voi vittu, meinaa tippua. Painaa, saatana. Nää on hyviä lokerikkuja. Tossa roikkuu jotain. Siis voi vitsi, pitäisi aina olla samassa paikassa. Mistähän mä nyt löytäisin? En mä löydä mistä. Olisiko tää? Heitetään toi tuohon. Ei löydy. Kyllähän se nyt pitäisi jossain olla. Tossa olisi saatana, mutta se on käytös. Mistäs mä nyt kaivan? Mä oon taas laittanut jonnekin paikkaan X. Oho. Siis kyllähän niitä mulla täällä pyöri, mutta enkä mä omasta mielestäni niitä kaikkia ole käyttänyt. Mikäs tää? Se tulee johtoperässä, se ei oo hyvä siis. Mikähän mä sen taskulampun taas laitoin? Mä senkin laitoin nimittäin jonnekin. Kun niitä joku lahjoitti mulle jossain kohtaa. Niitä oli parikin. Tosin mä oon kyllä niitä käyttänyt aika paljon. Mä oon niitä roikkia rakentanut ja... Kaikkee.
on tehnyt. Eikö nyt mistään löytyisi? Tossa on ainakin yksi lamppu. Lamppu. Mistä mä löytäisin sen laulun? Niitä pyöri joskus tässäkin. Mut nyt niitä ei näy. Olisiko tää? Katsotaan. Ei oo. Tossa on muuten tällainen jännä adapteri. Laitetaan toi tohon, niin te näette vähän jotain. Pysyisikö se siihen? Tässä on jonkun, mä en tiedä minkä maan tää. Vittu, tähän häikäisty. Minkä maan tääkin on. Tästä ei löydy. Sitten se pitäisi se palasointimuoto ja hässäkkä rakennella. Valta ei löytynyt mitään. Täällä ei. Hei, hei, nyt taas taitaa hommat, kuulkaas vähän nyt sitten jäädä seisokkelemaan. Ja kun ei kerran nyt se löydy, niin ei löydy. Miksi sitä väkisin etsisi? Tuolla on ilmeisesti täällä on UPSin johto. Heitetään se tonne. Meillä ei nyt kuulkaa se ole sähkötöspeliä. Täällä. Mistäköhän hiivatista mä nyt sellaisin löytäisin? Ai ai kun. Kyllä niitä mun mielestä piti jossain olla. Voi olla kyllä, että mä oon ne jo käyttänyt. Onks täällä missään mitään? Kyllä joo. Mitähän mä oisin voinut laittaa? Ei oo täälläkään. Kyllä niitä mulla oli, mutta mä en nyt tiedä missä. Mä niitä joskus aina laittelen pöydille ja pitkin. Onkohan toi 9 voltin batteri enää elävien kirjoos? Tässäkin niitä oli. Mä oon varmaan kuulkaas käyttänyt. Onks tässä nyt mitään? Ei. Olisiko missään rikki näistä johtoa, mistä vois niin, kuin niin sanotusti vähän lainata? Mun pitäisi se sähkömiehen kynärä. Mä haluaisin sen kyllä nyt tehdä, kun mulla on mittarit ja kaikki tuolla. Mittarit ja kaikki. Tässäkin oli joskus jossain. En nyt muista sitten taas, että tässä on taas sen näköinen sälälaatikko. Ja siis onhan se nyt ihan selvää, että jostain löytyy, mutta ei nyt näyttää vähän kyllä synkältä. Vähän synkältä kyllä näyttää. Kyllä mulla omasta mielestäni oli jossain jemmassa. Näitä liittimiä mulla on vaikka kuinka ja paljon. Mut ei oo nyt sitten tässä. Toski on yksi johto pitäis vetästä. Tos on tot ledinauhaa. Ei täältä kyllä löydy mitään. Mä oon joskus laitellut kyllä tähänkin niitä. Voisko tässä olla jossain? Siinkin on yksi yleismittari. Tarkaa hiipua tää lamppu. Mistähän mä nyt raapasisin? Mistähän mä nyt oikeesti raapasisin? Mun muistikuvat tässäkin niitä olisi jossain joskus ollut. Pitäisi aina olla samat vakiopaikat, mihin niitä laittelee. Mitäs täällä? Mä nyt en tätä johtoa tänään sitten laittaa. Tuolla on yksi. Tossa, mutta toi on vähän sellainen, että en mä tota kyllä laita. En laita. Ei. Katsotaan, onko täällä nyt sit missään vielä. Kyllä jossain oikeesti oli. Kun tietäis nyt vaan, että jos nyt yksi kun löytyisi, olisi oikein mukava juttu. Siellä on muuten tyhjä ES-törkki. Siellä on muuten palamattoman Winlux Safety Plus plussan, niin
tossaks on? Mikäs tää muuten oikeesti? Tässä on, mut mitäs sen päästä löytyy? Tää on tietysti tota... Mikähän tän sijoittas? Tässäkin on meinaa. Vittu, mä laitan tänne. Meidän... Tää on kyllä vähän tyhmä laittaa tän tohon. Eiks täällä tosissaan oo? Kelalankaa, helvetin hyvää tällaista. Tää on varmaan ollut jakosuodin joskus. Voi vitsi. Mistä mä nyt teen? Ei löydy mistään. En mä sitä laita sitä tohon. Pitää siihen laittaa pienempiä johtoja. Mistähän mä nyt oikeesti tekisin? Voi kun tää on halki. Toi pitää tulla kolvilla sulattaa joskus kuntoon. Mittanauha. NMT-puhelin muuten tuolla. Tässä nyt olisi sitten taas tällainen toisenpäinen juttu. Mun mielestä tässä piti olla jossain. Pitäis nää johdotkin laittaa kaikki samoihin paikkoihin. Rasioita. Eiks tosissaan nyt löydy? Mikäs tää muuten on? Onks tää joku skan? Eiku tää on virtalää. Nää pitäis oikeesti tällaiset johot. Me ruvetaan muuten näitä johtoja. Ainakin noi johdot. Tää on pelkkä RCA, stereo RCA. Näitä nyt ruvetaan mättämään tänne. Kun kerran... Olkoon siinä nyt sitten RCA-johtoja. Kaikki mitä vastaan tulee, se on muuten kolmen. Miks tää vilkkuu tää lamppu tälleen? Täytyy niitä ruveta laittelee nyt sitten tänne. Ja niitä aina välillä tulee vastaan, niin niitä voi... niitä voi laitella. Täällä on joku... Mikähän tää pinakle virin? Pystyisikö sillä rippaa VHS? Mun pitäisi mitään niitäkin alkaa rippailee. Koska tota... Siinä on langattomia kuulokkeita aika paljon. Muistaakseni laittomilla taajuuksilla taisi mä pidän ryökäleet olla. Mitä mä teen jollain televisin antennirasiolla? En kyllä yhtään mitään. Mistähän mä oikeesti nyt löytäisin? Mikä tää on? Down-alas konverteri. Mitä output? Mitä tää input format? VGAS, VGA 486 päälle. Joo. Voi kun olisi sellainen pistoke nyt sitten. Voi kun olisi pistoke. Tollanen. Tostas mä muuten raapasen ton. Siellähän on päässä vaan tällä. Näit johtoihan mulla on vaikka hyrynykkä. Otetaan tosta. Otetaan siitä. Nyt meidän pitää löytää se sähkömiehen työväline jostain. Rukari, kun muistasin mihin mä oon sen laittanut. Onhan sekin nyt jossain. Kun tietäis missä. Onpa tää nyt taas hankalaa. Missähän mä oon sitä viimeksi yleensä tarvinnut? Voisko olla tota... Missähän se ihan oikeesti voisi olla? Ihan oikeesti, niin. Aha, täällä on tämänpäiväinen videoelokuva valmistunut. Täytyykin laittaa se uppaantumaan tossa. Ja... Laitetaan seuraavaa putkea. Mut nyt on tilanne kyllä se, että mä tarttisin ehdottomasti sen pikku meisselin jostain. Olkoon toi nyt tossa hetke. Viedään lataukseen tää akku ja katsotaan, jos se vaikka sattuis täs jossain silmiin. Jos se sattuis täs jossain silmiin, niin se voi olla jossain tässäkin nimittäin. Tässä on tällaista pientä säätöä. Ei sitä nyt kyllä näy missään. Pitäisikö oikeesti luovuttaa jo tältä päivältä ihan suosiolla? Oisko siinä mitään järkeä? Ei siinä kyllä ole mitään, missään mitään järkeä.
Otetaan tota vähän tonne päin, että se mahtuu. Missähän mä oon sitä oikeesti tarvinnut? Missähän meidän Krone-työkalukaapuun menee? Mä tarttisin nimittäin sitäkin. Missähän se on se kirkas meisseli? Sitä ei nyt löydy mistään. Katsotaan, tossahan se on. No niin, päästään tekemään sekin. Laitan taas toi lataukseen. Kohta päästään mittaamaan. Me pitää mitata, että mistä me saadaan sähköä. Otetaan tosta batteri. Miksi tää nyt sitten on pitänyt jäädä auki? Toi laitetaan nyt sitten tänne. Mä vähän epäilen aina näitä tällaisia Kiinan muuntajia, että voiko sieltä tulla tälli. Minusta ne on vähän epäilyttäviä juttuja. Katsotaan sitten tätä piuhaa tässä. Otetaan tää tästä irti. Kokonaan irti. Mis me tän laitetaan? Laitetaan se nyt siihen. Toimiiks tää? Eiku täällä on nyt se akku jostain tähän. No niin. Milläs me saadaan tää irti? Täällä on... Noin. Tää on ihan hyvä tällainen juttu. Laitetaan tää tällainen tohon. Pitää vaan ensin mitata, miten se tossa kaapis kuuluu olla. Kun sinne menee kaksi johtoa, se on musta vähän niinku hämäävää meininkiä. Sitä paitsi tähän voisi laittaa, tai itse asiassa tämän voisi heittää kyllä menettä johon. On näitä johtoja maailma täys. Ja näitä johtoja varsinkin riittää. Sitä paitsi tämä on mutta aika ohkaista johtoa. Ei tämä riitä meidän, tai täytä meidän korkeita laatuvaatimuksia. No kyllä tosta kymppi läpi menee, tolina käy. No. Nytkö meillä on täällä töpseli? Nyt on töpseli. Kummis päin tää kuuluu olla? Näin päin. Mites me saadaan tää? Siinä on töpseli. Törmäsin tänään tuossa yhdellä kokoomussaitilla, niin siellä joku kokoomuslainen arvosteli viherrahoa. Että viherrahoilla on... Mikä se oli se hieno sana? Ei ole kaikki muumit himasta. Joku tällainen hieno sanonta. Ne ei kyllä ajattele sitä asiaa taas sitten silleen, että voisiko joku ajatella näistä vähän samalla tavalla? Joistain tyypeistä. Ei kaikki kokkarit ei muuten ole idiootteja. Ihan tolleen kaikella rakkaudella sanottuna. Otetaan tosta. Mut kyllähän se nykypolitiikka oikeesti, niin se on kyllä mun mielestä aika surullisella tolalla. Jos me ruvetaan oikeesti ajattelemaan esimerkiksi, niin onks tuolla maat yhdessä? Katotaas nyt tämäkin. Tääks täällä? Täällä ei mene maa minnekään. Mikä tää piuha oikeesti on? Musta olis kiva tietää tää. Voiks tää olla niinku tää toinen? Voiks tää olla niinku tää... Voisko tää olla nyt se sisään menevä? Tästä näin. Täällä on maat kii. Hyvä. Pääseeks tästä tänne? Ei, kun vittu täällä on joku... Että mua sitten ahistaa nää tällaiset turvasysteemit. Vittu, miksi pitää olla tällaisia? Mitä helvettiä ammattitason räkkikaapis tekee?
toi katkee. Toi on sininen. Lyönpäs tän toisen tänne. Sen pitäisi nimittäin piipata nyt tosta. Se piippaa siitä. Nyt sitten herää kysymys, että tähän sähköä, niin piippaaks täällä nyt toinen kytkin sitten tänne? Nää on kyllä oikeesti sellaisesta paikasta, että mä tiedän. Sitten kun mä sammutan tosta ton, ei sammu. Loppu. Eli tohon pitkään johtoon tarvitaan se töspeli. Ja sitten tässä on sellainen juttu, että tuolta toisesta kytkimistä tulee sähköä tuohon toiseen. Eli joko se pitää laittaa... Taidan tehdä sellaisen jutun, että mä laitan Mä taidan porata tänne jossain kohtaa, kun mä kerkien. Mä teen sellaisen viritelmän tähän, että mä teen sellaisen söpön viritelmän tähän, että mä laitan Tähän me halutaan sitä Imatran voimaa. Onneksi sellainen on joskus perustettu, niin pystyy porskuttaa. Imatran voimaa. Tää vähän jäi pitkäksi nää johot. Lyödään niitä poikki. Emme ihan näin pitkiksi näitä kyllä jätetä. Ei tarvi. Saadaan se vedonpoisto tehtyä tänne jollain ilmeellä. Ja näin. Tää on tällaista kunnon johtoa. Tää kestää jo 16 amperia, ellei vähän enemmänkin. 16 kestää varmasti. Ei tänne kyllä sellaisia kuormia tuu perään, mutta on se hyvä, että on kunnon johtoa. Mutta tästä nykypolitiikasta sen verran, että kuulkaas ihmiset, jos me äänestetään Timo Soinin porukka ykköseksi, mikä olisi periaatteessa ihan kiva, niin mitäs mieltä te olette hallitusneuvotteluissa, että tulisiko Timo Soinin jengi, niin tulisiko hallitusneuvottelusta hevon paskaa, jos sieltä pöydän toisessa päässä on kokoomus, keskusta tai demarit? Eli voisin väittää, että ei tulisi. Jos kokoomus on ykkönen, niin tulisiko Timo Soini, jättäisikö se taas niin kuin homman vaiheeseen? Jättäisi. Kun ne väittää, että se on äänestäjien pettämistä. Mun mielestä niiden pitäisi mennä kyllä hallitukseen ihan niin kuin sen takia, että ne pystyisi edes vähän. Voiko ihminen olla muuten näin tyhmä, näettekö te? Miksi mä en laita sitä tosta ensin sisään? Häh? Eiks tää olisi niinku suotavaa vetää tästä ensin? Ja sitä paitsi nyt se, kun on se ruuvipio tuolla. Toivottavasti sopia tai homman järkeäkin siellä. Laittuuko tää tänne? Niin. Että jos ei ne lähde hallitukseen, vaikka ne sais ääniä, niin kuin ne viimeksi teki, vai milloin ne teki, taisi olla viime vaaleissa, niin musta se oli vähän ikävää. Mun mielestä niitten olisi pitänyt yrittää mennä sitä omaa politiikkaa, joka tapauksessa lähtee hoitaa eteenpäin. Vaikkakin he eivät olisi vaalilupausta pystyneet täysin täyttämään. Mutta olisivat edes ehkä jotain voineet vaikuttaa. Mun mielestä se olisi ollut parempi sekin vaihtoehto kuin oppositiosta huudella. Mutta nämä nyt on näitä tällaisia, nämä ei välttämättä ole niitä maailman yksinkertaisimpia asioita. Mutta sitten taas, jos sieltä keskusta tai muut tulee, niin tilannehan on ikävä kyllä se, että tämä sama meininki tässä jatkuu. Ihan sama meininki jatkuu. Mun mielestä tässä on nyt katseltu
10 vuotta tuota Eurookin että, ja EU-ta, että mun mielestä se ei nyt oikeasti ole. Mutta kun rikkaathan äänestää aina sitä kokoomusta. No mäkin kohta rupean äänestää kokoomusta, jos ei tämä tahti muutu. Mä voin ihan hyvällä omalla tunnolla sitten olla eri mieltä jonkun kokoomusedustajan kanssa. Ja tota, näin. Mutta se, että mua ärsyttää oikeasti tuossa perussuomalaisissa, niin hyvä puolue kuin se onkin. Se on tosi hyvä puolue. Siellä on tosi hyviä mietteitä ja siellä arvostetaan suomalaisia arvoja, jos ette ole ihmiset sattuneet huomaamaan. Niin tota, olisi hirveän kiva, kun se porukka menisi hallitukseen silläkin uhalla, että ihan kaikkia päätöksiä, mitä se hallitus tulee tekemään, niin joutuisi vähän nieleskelemään. Että jos sieltä saisi edes muutaman asian kuntoon, niin mustakin olisi hyvä. Tuohon jäi muuten yksi juttu, mutta mä en välitä tosta nyt mitään. Toi ei sinänsä haittaa mitään. Se ei pääse osuun. Näette sitten tosta pikkasen toi kuori meni tollaseksi. On näköjään pikkasen jossain kohtaa niin ottanut vähän siipeen. Mutta ei se ei haittaa nyt tässä kohtaa mitään. Tässä on joka puolella muovi ympärillä. Ja. Siihen ei kukaan pääse koskaan kokeilemaan käsillä, ei millään. Sähkön johtavuutta toi ei haittaa. Kunnollinen vedonpoisto tehdään tähän. Niin. Ja seuraavana sitä, mihin se pääsee, jos pääsee, on maa. Mutta kun siinäkin on eriste kunnossa, niin en mä nyt saatana sitä jaksa ruveta korjaamaan. Eikä se edes osu siihen. Ei se edes pääse osu. Toikin on muovia ja näin. Se on hyvä. Nyt yritetään saada tää mahdollisimman tiukkaan tähän. Niin, että se toimii. Noin. Sitten me tarvitaan se upsi tähän. Mutta tähänhän syötetään sitten se upsottu sähkö. Tähän töspeliin. Joo, ei pääsi osuun yhtään mihinkään. Vedonpoisto tulee tuohon tosi hyvin. Noin. Viimeiset kireydet täältä vielä noin. Sitten vähän pyöritellään. Tää on niin kiva tää kaappi, kun tässä on nää virtakytkimet erikseen. Noin. Nyt se on siinä kiinni. Ei irtoa. Tuolla on toi. Täällä ylhäällä on tää. Nyt laitetaan tää tähän kiinni. Noin. Nyt pyöritellään tää tässä kiinni. Sitten käydään hakemaan vakoliittimet tonne päihin ihan sen takia, että jos niistä nyt sitten. Ei nyt ihan viitti. En viitti tällaiseksi jättää jännitteellisiä johtoja. Ehkä tähän nyt voisi ne vakoliittimet sit laittaa. Oh. Katsotaas täältä tota. Näitä mä sain monta lahjoituksena. Täällä on vähän vääriäkin sijassa. Katsotaas nyt löytyy täältä näitä. Nyt löytyy. En ihan viitti jättää tosiaani. Näitä nyt kuitenkaan. Missäs meillä on. Mä laitan tota
nämä on ihan oikeasti syytä laittaa silleen, että näissä nyt ei ole mahdollisuutta laittaa suoraan sormiaan. Ne on siinä kiinni. Mutta tätähän tullaan vielä kyllä tarviimaan näitä, oikeasti näitä, tätäkin piuhanpätkää tässä, kun. Homman nimi on se, että tää oli tän yhden kytkimen takana. Tähän täytyy vielä joku juttu laittaa, kyllä. Mut nyt se on sen verran turvallisesti siinä, että mä voin tunkea sen vaikka tonne, en nyt ihan hanuriin, mutta tonne jemmaan. Ja mun mielestä mä pystyisin nyt tempaseet ton töpseleihin kiinni. Pääasia on, että hommat toimii turvallisesti. Sitten me tarvitaan niitä, mihinköhän me ollaan niitä laitettu. Me tarvittais nyt niitä, onkin vois kyllä laittaa jonnekin rullalle tosta, ettei se mene paskaksi. Tän, johon läpi olisi tarkoitus kuitenkin sitten jossain kohtaa, kun mä saan ton veivattuun, niin tarkoitus olisi pyörittää sitten sitä signaalia, että saadaan kunnollista. Onks tässä nyt sitten? Tässä on myös nyt sitten meininkiä. Onkohan täällä nyt sähköä? Mistä tätä nyt saatana otetaan? Mistä mä löydän tätä? Mä haluun tonne kytkimelle voi heittää sähköt jo pyörimään. Tää on sen verran rankka koppi. Eihän mä ylety tänne. Toi pitää repii helvettiin tosta toi laitos. Katotaas yletyksä täältä. Ei mä ylety. Tää on sen verran iso kaappi, hei kuulkaa. Pysyisikö se siinä nyt sen verran, että sen saisi siihen? Noin. On se siinä nyt kiinni, mutta se ei ole hyvin siinä kiinni. Tää pitää ottaa tästä pois. Ja toi johto tulee tuolta. Mistähän se muuten rykäsis? Mun mielestä tää on vittu. Tää pätkii täällä tää lamppu. Tällaisiks nää nyt vittua. No, ei oo ollut 5 vuoteen sähköjä siinä. Tää on nyt sen verran turvallinen, että tässä ei oo vaaraa. Mä heitän ton tonne. Roikkuko siellä. Tuliskohan tänne nyt sit sähkö kumminkin tonne noin? Jos mä ottaisin täältä nyt tänne ihan reilusti irti. Meillä on täällä työvalot kaikki. Hienoa. Nyt tehdään semmonen juttu, että nyt mä lätkäsen tänne kaappiin tän niin sanotun sähkön tosta roikalla. Katsotaan lähteekö meiltä sulat. En oo mitannut, että onks tää kunnossa. Ei pitäis lähteä. Noin, hyvinhän se toimii. Ahaa. Mikäs täällä muuten rupes pitää tällaista vitun mölinää? Nää pitää kaikki laittaa. Niin tuolla lähti noin tuulettimet päälle. Sammuuks se tästä? Hetkinen. Siis tuolla on sähkö aina. Minkäs takia täällä muuten palaa? Näin sammu. Tämähän onkin nyt sitten hauska juttu. No, pitää tutkia näitäkin nyt. Kytkinköhän mä nyt sittenkin sen jotenkin päin vittua? Vai mittasinko mä sen päin vittua? Siis tänähän mä saan tästä tietysti poikke. Noi. Onks tämä nyt sitten? Mistä mä pääsen tutkimaan sen? Siis oliks se nyt oikeesti näin, että miksi ei tää sammu ollenkaan?
Jostainhan toikin syt. No, pitää tutkia. Nyt siinä on ainakin alkusysteemit laitettu. Tähän kaappiin tulee se lähetyskalusto kaikki. Täytyy vielä mittailla. Joku kytkentävirhehän siellä nyt sitten kuitenkin on. Otetaan tästä nyt sitten irti nää. Ja nyt tuli pimeys, noin. Eiköhän tässä ollut tämän päivän säädöt nyt sitten. Mitä meidän pitää vielä tähän lätkästä? Meidän tarvii ottaa toi tosta irti. Vittu, mä haluaisin oikeastaan muuten syöttää sähköä siihen. En mä nyt tänään jaksa. Haluaisin tietää, että mikä toi oikeasti on. Minkälainen media tänne laitetaanko tänne? CD, DVD vai mitä? Siis... Mikä tää oikeasti on? Joku tallenihan tää on, mutta olisi kiva tietää, että minkälainen levy tänne menee. Kyllä mä muuten taidan vielä laittaa sen verran tänne sähköön, että mä sen pääsen näkemään. Laitetaan tuohon nyt vielä sen verran valoa. Päästään sen katsomaan. Se ei syttynyt valoa ollenkaan. Mikäs nyt? Saatana. Nyt tänne. Noin. Haluan tietää tän. Mistä tänne muuten annetaan sähköä? Tässähän on... Missä tää nyt sit menee? Katotaas minkälaista tänne... Mitään käsitystä. Mä oon hakenut tän kaapin Helsingistä. Yhdestä mestasta. Mä haluan tietää, mitä täällä tapahtuu. Mikä tää nauhuri oikeesti on? Nyt täytyy hakea, kuulkaas, se lampun patteri. Mun mielestä oli lamppu jossain. Eikä kun se oli tossa... Jokohan se alkaisi tälle päivälle riittää. Johan tässä on nakerrettu ja säädetty ja tehty yhtä sun toista. Ei nää nyt sekunnissa ole tarkoitus saada kuntoa, kunhan nyt on jotain tekemistä. Tämähän tässä mulla nyt tää jutun juoni nyt oikeesti on, että on mukavaa tehdä näitä juttuja. No niin, nyt lähdetään katsomaan, miltä se näyttää se juttu tässä. Aikamoista metakkaa. Kyllä toi olisi ollut virhe laittaa tuonne studioon tää kaappi. Tää mua kiinnostais tietää, mikä tämä värkki on. Täällä on joku ihan ihme. Onks tää nauha? Mikä tänne kuuluu laittaa? Tää on D5 Digital Master Recorderi. Mistähän tällaiseen löytyis nauhoja? Tää niinku ilmeisesti ihan ehjäkin saattais jopa olla. Kaikkea kivaa sitä löytyykin tuo pitki. Tääkin on vanha kuin taivas varmaan, mutta... Fostexin D5 Digital Master Recorder. Täytyy tutkia. Mun mielestä tässä kytkennässä on jotain vikaa, toi valo ei sammu. Työsinköhän mä sittenkin väärää reikää sähköä. Et se on nyt tän kytkimen niinku ulostulopuolelle. Mut tää ei taas sitten... Onhan tässä nyt jotain vitu hämärää, kun jos mä painan... Niin. Siellä on jännite, kuulkaa. Mä laitoin sen pistokkeen väärään reikään. Eli siis tämähän käyttäytyy just niin kuin pitää. Mä laitoin sen sähkön menee niin kuin tänne niin kuin ulostulopuolelle. Missä on myös tää merkkivalo. Eli siellä on aina tavallaan sähkö. Jonnekin. Ja nyt kun mä käännän tosta ton niin kuin tavallaan päälle. Niin ilmeisesti tää kytkin on jossain ties missä. Ehkä me savun hälvettyä testaamme ja korjaamme kytkentöjä, eikös me niin ole tapana ollut tehdä. Mutta tässä on ihan oikeasti, mä laitan ton kytkimen tähän. Tää on HP:n satku kytkin, tosin 24-porttinen, joo. Ehkä vähän turha järeä tähän kohtaan, mutta se on kuitenkin laadukas kytkin.
Siinä mielessä se on jees. Sitten mä tarvin tän videosignaalivahvarin tohon. Koneet tohon alas, 3 PC:tä tähän. Tää ottaa veden, ton veden kuin ilman vielä mukavasti tuolta alhaalta, että se ottaa sieltä sitä kylmää vilposta ilmaa ja puhaltaa sen sit kun kaikki on, niin puhaltaa sen tuolta tuulettimilla ulos. Se on aika tehokaskin vielä kaiken lisäksi tää höpötin tässä. No en tiiä. Ei tänne nyt ihan älyttömästi voi mättää tavaraa. Esimerkiksi supsia tähän nyt ei voi sit kuitenkaan laittaa. Sammuuks tää täältä? Jäiks tää vielä palamaan tänne? Jäi. On se otettava siitä irti, niin sillä se homma toimii. Täytyy korjailla näitä kytkentöjä. Kyllä tää vielä kurkaas tästä iloksi muuttuu. Vielä kuulkaas ihmiset koittaa aikaa, että Pasi Radion ilosanoma soi tästä kaapista. Minne se soi, niin se on nyt vielä vähän epäselvää, mutta eiköhän me. Sitten täällä on näitä tällaisia kytkentärimoja, noilla mä en sinänsä tee mitään. Mutta noi on varmaan ruuvattavia, noi sais kuitenkin helposti laitettu. Se olisi varmaan pitänyt laittaa tohon pistokkeeseen se saatanan töspeli. No. Täytyy jossain kohtaa mittailla paremmin. Nyt mä laitan kuulkaas kahvit kiehumaan. Mä haluun kahvetta. Mä oon taas aika paljon viisaampi moneskin mielessä. Ja homma kulkee kivasti eteenpäin. Harmi, että mä löysin muuten tällaisen viinapullon ihmiset. Kuulkaa tän jo. Iskemätön jääkärmaisteri. Sen voisi heittää. No se puhelin unohtunut kytkee. Nyt mä haluan kyllä parempaa kahvia. Mä en muuten tykkää. Tää on hirveen kitkerän makusta tää. Tää on kuulemma kallista kahvia, mutta mä en tykkää tästä. Tää ei oo mun maku. Siis on tää silleen, jees, mitä enemmän tästä on nyt juonut. Mä oon nyt 3 päivää vai 4 päivää, kun mä oon tätä juonut. Niin on se koko ajan ruvennut maistuu paremmalta, mutta kyllä mä melkein sanoisin nyt näin, että ehkä mä en nyt sitten tota kuitenkaan juo. Laitetaan 4 mukillista sinne ja näin. 4 mukillista. Siinä on aromit venttaamassa. Joo, mä laitan renderöitymään tämän videon taas. Mistä mä löydän sitä oikeita kahvia? Mulla oli jossain ihan oikea kahvipaketti, kun muistais taas, mihin mä sen laitoin. Ai ai. Laitois mä sen nyt jotenkin tänne näin. Mikä tämä oli? Tää oli tietysti sit pirun vahvaa, niinku toi ja toi. Otetaas tosta tollasta hienoa kahvia. Kokeillaas tällaista välillä. Mikähän tää nyt sitten on? Huippulaatuinen premium kahvi. Mennään tällaisella. Näihin kuviin, ei taas muuta.